Hirvee. Juomatehtissä olisi pirkka punainen marja. Vanelman ja sitruunan makuinen hiilihapotettu juoma. No niin. Siitä auki. Hyvin sitä ainakin vattu tuoksahtaa. Kokeillaan, niin maistunko. Oi. Tekiväs se. Hyvä. Joo, kyllä siinä vähän sen vattu maistuu, mutta en mä kyllä sitruunaa tuota oikein. Oikein erota. Enemmänkin tämä on tämmönen kivesvesityyppinen. Tää vähän silleen mierohkosti on sitten tuota makua, niin annetaan tälle semmonen välimallin arvosana, eli 2,5/5. Kyllähän tuo tulee juotua loppuun. Noin, hyvät päivät kaikille. Se on morjes.